Tuntuuko siltä, että maailma ja se ympäristö, missä oppimisen ja opetuksen tulisi tapahtua, muuttuu kovin nopeasti? Niin vähän minustakin. Mä olen Saija, aikuisopettaja, ja näin Kokko-hankkeen puitteissa mä oon meidän tiimin kanssa päässyt miettimään korkeakoulujen kohtaamia muutoksia ja jatkuvan oppimisen pedagogiikkaa. Tällä videolla me halutaan tiivistää, mitä on jatkuva oppiminen ja erityisesti, mitä on jatkuvan oppimisen pedagogiikka korkeakouluissa. Näkökulmina meillä on muuttuvat oppijaryhmät, pedagogiset ratkaisut ja työelämäyhteistyö. Työn tekeminen ja siihen vaadittava osaaminen muuttuvat kiihtyvää tahtia. Kansalliset ja kansainväliset muutostrendit, kuten eläköityminen, ikäluokkien pieneneminen, kiristynyt kilpailu, digitalisaatio, tekoäly. Nämä kaikki muuttaa työelämää. Mikä tarkoittaa, että myös meidän koulutuksen kentällä täytyy muuttua ja valmistautua ottamaan vastaan työelämästä tulevat oppijaryhmät. Tämä herättää epävarmuutta varmasti meissä kaikissa, jotka opetuksen parissa työskentelemme. Mikä muuttuu, miten voisimme kehittää opetustamme ja mitä meidän tulisi ottaa huomioon. Nyt me käydään muutama pointti läpi, joista voi olla apua, kun suunnitellaan opetusta. Kun oppiminen siirtyy yhä enemmän työelämään, niin myös työelämästä alkaa tulla uusia oppijoita korkeakoulutuksen piiriin. Oppijaryhmät siis moninaistuvat entisestään. Ja näin opettajan on tärkeää tuntea oppijaryhmänsä. Oppijoiden ikähaitari, taustat, pohjatiedot ja aikaisempi koulutus vaikuttaa siihen, miten opetusta voi suunnitella ja miten sitä voi toteuttaa. Samaan aikaan ryhmässä voi olla tuore tutkinto-opiskelija ja työelämän kokenut konkari. Taustojen lisäksi oppijoilla voi olla hyvin erilaiset tarpeet ja tavoitteet opetuksen suhteen. Tutkintojen ja kokonaisuuksien lisäksi opinnoista voidaan olla hakemassa osaamismerkkejä tai ihan vain sitä opetettavaa sisältöä. Toinen keskeinen huomio on ne pedagogiset ratkaisut, joita meidän tulisi soveltaa näihin muuttuviin tilanteisiin ja tarpeisiin. Oppimista ja osaamisen kehittymistä tulisi miettiä monimuotoisesti ja huomioida kohderyhmä, tai erityisemmin vielä se oma oppijaryhmä. Tärkeintä on pohtia, kenelle opetusta suunnitellaan, minkä muotoista se on, ja mitkä on opetuksen tavoitteet, ja miten nämä tavoitteet saavutetaan. Arviointia tulisi myös pohtia. Arvioinnin tulisi olla toimivaa oppijalle, mutta myös mielekästä opettajalle. Kannattaa miettiä, ovatko ne omat, tutut ja turvalliset arviointimenetelmät soveltuvia, vai kannattaisiko kokeilla jotain uutta. Digitaaliset menetelmät saattavat auttaa myös tässä. Koska jatkuvan oppimisen piirissä opitaan myös työelämää varten, tulisi meidän pitää silmät auki pois oppimisen tarpeilla. Avain tällaiseen opetukseen voi löytyä siitä, että suunnittelemme opetusta enemmän yhdessä työelämän kanssa, huomioiden työelämän tarpeet ja hyödyntäen siellä jo hyväksi havaittuja keinoja, soveltaen niitä omaan opetukseemme. Jatkuva oppiminen, erityisesti työelämästä tulevalle oppijalle, tarkoittaa oppijan itsensä, koulutusorganisaation ja työelämän tiukkaa yhteispeliä. Jatkuvan oppimisen pedagogiikan tarkoituksena on edistää kestäviä, mielekkäitä ja monipuolisia työuria sekä tuottaa hyvinvointia työssä ja elämässä yleensä. Työelämästä tulevat oppijat ovat mahdollisuus myös opetuksessa. He voivat jakaa kokemuksiaan ja työelämätietoaan opiskelijatovereiden kanssa ja näin rikastaa opetusta. Opetuksessa voidaan myös hyödyntää työelämässä hyväksi havaittuja keinoja, kuten oppimista tiimeissä, keskusteluissa vanhempien kollegoiden kanssa, erilaisissa mentorintimalleissa sekä työnkierrossa. Näin lopuksi voisimme tiivistää, että jatkuvan oppimisen pedagogiikan mukaisessa opetuksessa opitaan toisaalta työtä, mutta toisaalta elämää varten. Muistin tueksi voisimme nostaa esille vielä 3 tärkeää asiaa jatkuvan oppimisen pedagogiikasta. Ensimmäisenä ovat muuttuvat oppijaryhmät ja niiden monet intressit. Toisena yhteistyö työelämän ja työyhteisöjen kanssa sekä niiltä oppiminen. Ja kolmantena pedagogiset ratkaisut, eli mikä toimii ja mitä voisi vielä kehittää. Jos sinulla on hetki aikaa, pysähdy ja mieti, mitä tämä kaikki tarkoittaa sinulle. Minkälaisia muutoksia näet työssäsi ja miten voisit soveltaa tällä videolla esitettyjä asioita omassa opetuksessasi.